tervehdys faneillemme! Teille, jotka ette tunne minua, olen Patter Peacock. Ja tämä on laulajaparini Flap. Harjoittelemme duettoa. Yhdessä laulaminen on meidän lempipuuhaamme. Ja siitä olemmekin ylpeitä kuin riikin kukot. Vai mitä, Flap? Tahdotteko kuulla laulun? Hienoa! No niin, Flap, aloita! La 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 la. Okei, se oli hyvä. Ja nyt laulan minä. Wow, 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 wow. Lauluni saa hänet aina nauramaan. En tajua miksi. Wow, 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 wow. Jaa, vai tykkäät sinä nauraa? Tykkäätkö? Lopeta! Lopeta! Tiedät, mitä minulle aina tapahtuu. Ensin alan höpettää tosi nopeasti ja lakkaamatta, vaikka ei ole yhtään mitään sanottavaa. En mahda sille mitään. Se vaan pitää päästä ilmoille. Kuten aina sanon, ystävän kanssa nauraminen on musiikkia korville. La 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 la.